Jaatin, nyt lähtee Henri Tius pystyyn ja syöttö tulee keskellä Kalliola aivan vapaana. Jonas Kalliola ujuttaa ja jatkotilanne. Ja tästä varmasti videotarkistukseen mennään. Kiekko kuitenkin maaliin. 300. liiga-ottelua tänään pelaava Janne Ritamäki käy siellä survomassa. Ja nyt tietysti kiinnostaa tuomareiden mietteet. Lähdetäänkö videotarkistukseen? Yleensä tällaisessa tilanteessa lähdetään. Ritamäki ja Jukurit siellä kuitenkin tuulettaa vasta hyökkäys. Ja näin on, että lukemat eivät vielä muutu 2-2, vaan videotarkastus tulee. Maali näyttää Jani Luoma-Aho. Näin peli on tasa 2-2.